matka edellisen 10 tasoituskärrylähdön mukaan. Paulta 2.40 ja hitaammat. Käsiolman mukainen poni lähtö. Valmis. Yksi. Kaksi. Lähtö hyväksytään. Yksi toimintakoordinaatti Viidar ja Amanda Wallen lähti paalulta, mutta se on nopeasti tavoitettu. Tulee toista rataa pitkin ja vapaan sisäradan hyödyntää Oona Hänninen ja kaksi ihmemaan Hula Hula siirtyy johtoon. Sitten tulee ulkoa eteenpäin kolme Serpentais Wilhelmina, Jenni Peltola ja johtavan kantaan kääntänyt neljä ja Dias Darke, Mikaela Hirvinäen 20 takamatkan ponit ohittaneet paalulta lähteneen. Viidentenä karteeseen 6 Jaive Amanda Hänninen, kuudentena 5 Kiiku Vivian Peppinä Timonen ja sitten 7 Skogsborgs Vini Elisabeth Skogster jäänyt muista. Kärki menee ensimmäistä kaaretta 800 metriä matkaa maaliin Unhon Pony Expressissä. Johtopaikalla on Hännisen ohjastama kaksi ihmemaan Hula Hula. Tuntumassaan 3 Serpentais Wilhelmina Jenni Peltola, kolmantena 4 Dias Dark, Mikaela Hirvi vielä neljäntenä 1 toimintakoordinaatti Sweeder Amanda Wallen, mutta sen ohittaa vauhdilla 6 Jive ja Amanda Hänninen, joka noussut sijalle 4 ja viidenneksi kohonnut puolestaan 5 Kiiku Vivian. Takasuoralla täyttyy ensimmäistä 500 metriä aikaan 2.43.5. Johto paikallaan jatkaa kaksi ihmemaan Hula Hula Oona Hänninen. Tuo kellotus oli muutenkin paalulta kellotettuna, niin takamatkan ponit toki liikkuneet tuota kovempaa laukkaa siellä 4-6 Jive. Jive laukkaa edelleen, ei oikein löydä ravirytmiään, sitä ohittamaan 5 Kiikun Vivian ja Peppinä Timonen. Jive löytää nyt kuitenkin ravi askeleen, se jatkaa siellä 4. Kärjessä jatkaa puolestaan kaksi ihmemaan Hula Hula Oona Hänninen. Aivan tuntumassaan 3 Serpentais Wilhelmina ja Jenni Peltola. Kolmantena 4 Dias Dark, joka ainakin haparoi lyhyesti sitä ohittamaan toista rataa pitkin 6 Jive. Sitten viidentenä on 5 Kiikun Vivian, mutta sekin aivan mukana taistelussa kärkisijoista. Väliä tulee seuraavana sitten 1 toimintakoodin Sviidari ja väliä 7 Skogsborgs Vini. Kärki viisikko on kuitenkin suht tiiviissä paketissa, kun ollaan kartumassa loppusuoralle. Johtopaikalla kaksi ihmemaan Hula Hula Oona Hänninen. Tuntumassaan 3 Serpentais Wilhelmina ja Jenni Peltola ja kolmatta dataa pitkin mukaan taistoon. Voitosta tulee 6 Jive ja Amanda Hänninen. Neljänneksi noussut 5 Kiikun Vivian ja Peppinä Timonen Dias Darke viidentenä. Sisäradalla 2 ihmemaan Hula Hula, toisella 3 Serpentais Wilhelmina, kolmatta 6 Jive ja neljättä vielä 5 Kiikun Vivian. 2 ihmemaan Hula Hula, 3 Serpentais Wilhelmina, toista rataa tuntumassa, kolmatta rataa pitkin 6 Jive. Se on lopulta ihmemaan Hula Hula vastaan Jive Oona vai Amanda Hänninen ja voiton vie 6 Jive Amanda Hänninen. Kaksi 34,7 viimeiset 500 metriä. Lähdön yksi esittelyn aikaan, ei ole 15 minuuttia.
Voittajaksi vahvistetaan 6 Jive, Amanda Hänninen 2.31.5. Ulhon Pony Express ajettiin tänään erikoisaika tasoituksena ja voittoon pisimmän takamatkan 6 Jive. Jari Pietiläinen kasvattaja, Nina Hänninen ja Maria Kurkela omistava, Tamada Hänninen valmentaa sekä ohjasti voiton. Voittotulos on 2.31.5. John Jivin kauden toinen voitto. Oikein lämpimät onnittelut. Ulhon Pony Express -lähdössä nähtiin kyllä jännittävä taistelu tuossa aivan maaliin. Kaksi ponia kurkotti ja molempien ohjastajien sukunimi on Hänninen. Tervetuloa Amanda tänne seremoniapaikalle. Voit tulla tänne. Täällä tehdään haastattelu. Sekä saat sitten, mä voin antaa sulle sitten kärryille kyytiin. Mulla on tommonen reppu, mutta saanko mä pujottaa tämän sun kypärään? Yes. Sä voit tulla Amanda tänne. Laitetaan se. Noi upeasti, niin nyt se näkyy myös sitten tuonne kotikatsomoihin. Jive Amanda Hänninen, suuret onnittelut. Kiitos. Hei, ihan mieletön taistelu. Eiks tälle Oona on sun sisko, onko oikeassa? Juu. No miltä se tuntuu täräyttää siskosta ohi tuossa ihan maaliskohilla? No ihan jotenkin en mä tiedä. Ajatteleeko sitä siinä kohdalla, maalin kohdalla, että jes, meidän ponit otti kaksoisvoiton? Joo, mä vähän ajattelin, että hyvä tarkoittaa vauhkas tossa vähän. No mutta tuomaristo varmasti teki sitten siellä tarkkaa työtä ja hyväksytty suoritus. Minkälainen jive me tänään nähtiin? Tosi hyvä. No niin se kyllä oli ja ohjastit myös ihan älyttömän hienosti. Ootko sä Amanda 10-vuotias? Juu. Eli tää on sun ensimmäinen kausi nytten poniohjastajana. Kyllä on. Miten sun kausi on mennyt? Ihan hyvin siihen. Sä oot vielä tosi nuori ohjastaja, mutta onko sulla joku semmoinen tulevaisuuden haave tai unelma? Haluaisitko sä joskus olla monteohjastaja tai sitten ajaa kärryiltä kenties enemmän? No mä tykkään montesta. Ihan mahtavaa. Nyt oikein suuret onnittelut Amanda Hänninen ja Jive. Hei, sen verran vielä, että tämähän kilpailee sunnuntaina Jyväskylässä. Juu. Sopiiko sille tämmönen lyhyt starttiväli? No sopii siihen. No niin, ei muuta kuin sieltä menette nappaamaan sitten toisenkin ykkösen. Onneksi olkoon Amanda. Kiitos.
Jive-voittobiisinä, Käärien cha-cha-cha. Oma rähändiselle, joka tosiaan tuossa tuli haastattelussakin selville, poniohjasta ja ura alkoi tänä vuonna. 37 startti, 8 voitto, joten semmoisella päälle aika tasan itse asiassa 20 voittoprosentilla hieman päälle. Amanda Hänninen poneja ohjastelee. Vielä kunniakierrokselle lämpimät onnittelut, Amanda Hänninen ja Jive. 9 minuuttia ja lähden yksi esittelyyn. Kahdeksan minuuttia esittelyyn. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa Vermo Areenalle keskiviikkoravien pariin. Syyskuun viimeistä viedään. 11 lähtöä tänään luvassa. Derby-revanssia ja bronssidivisioonan karsintaa. Muun muassa hyvätasoiset kisat jälleen kerran. Ensimmäinen lähtö esittäytyy tuttuun tapaan kello 18, starttaa 18.07. Toto 6.5, peli on keskiviikko. Koinen pääpeli tuttuun tapaan. Lähdötte 4-9 kohden lähtöinä. Toto 6-5 pelin peliaika päättyy.